Moikkelis koikkelis juuri sinulle siellä, juuri sinulle ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Jos kontsa kiinnostaa, niin muistapa laittaa kanava tilaukseen. Good evening, ladies and gentlemen. It's game time. We have a bonus here. What should we choose? Love, star, or storm? Or Captain Morgan? I think we choose love. A lot of love. Let's see. That wasn't so good. No. Come on. Wait a minute. No. I thought she's gonna give me re-trigger. But no. Last spin, lady, no. Well, that was not good bonus at all. But still something. At least big win. Will Gargantuun give us something good? Nyt kalee loppu se mongerus, prkkule. Kun ei se englanti taitu, niin elää viennä sitä. Joo. Tuliskohan sieltä Karkan lämpimästä syleilystä meillekin jotain mukavaa? Toivotaan. Paljon on tullut hyvä. Ja siihen nyt sitten. Tiedät kyllä. Paljon on tullut kommentteja ja palautetta, että kyllä se kalee sillä euron panoksella, maksimissaan 2 euron panoksella pelailee. On aikamoinen jäbää, kun ei isommilla betseillä pelaile. Aha, lagittaa vähän. Siinä on semmonen pikkunen juttu vaan, että mä oikeesti pelaan ihan oikeesti, niin kuin aikuisten oikeesti, omalla rahallani. Et siellä on paljon on sitten myöskin sellaista touhua, missä ei pelata omalla rahalla. Ja sittenhän sillä panokset voi olla vaikka 1000 euron panoksilla, 1000 dollarin panoksilla, 1000 dollarin spinnejä pyöritellään. Semmostakin mä oon nähnyt. Mutta semmonen ei ole niinku realistista, se ei ole normaalia, eikä totta enää. Hyi! Voi jumala! Rupes näyttämään ja... Rupes näyttämään ja... Mihinkään minä jäin. Niin, semmonen ei ole normaalia, luonnollista. Ja se ei ole totta myöskään, että 1000 dollarin ja 1000 euron spinnejä tai jotain 100 euron tai 100 dollarin spinnejä pyöritellään. Se ei ole totta, normaalia, luonnollista.
ei. Että minä joskus silloin tällöin pelailen, sanotaan 1 ja 2 euron betseillä nyt silleen valtaosa, mitä pelailen. Ja silloin tällöin 3:lla, 5:lla, mutta siinäpä se onkin sitten. Elikkä tota, meikäläisen videoilla, ja jos ja kun teen live-lähetyksiäkin, niin ette tule näkemään 100 euron, 1000 euron, edes 20 panoksia. 10 ehkä, jos on kassaa saldoa hyvin. Et mä pelaan omalla rahalla, en millään playmanilla, leikkirahalla, demorahalla. Enkä tota kävyillä. Tämmönen pieni selvennys. Tulee, kyllä. No pikkukeltainen tuli, lisää wildeja tuli jonkun verran, 2 tsibaletta. Joo. Joo. Anna mennä nyt. Keltainen sen ylös. Ei! Nyt heti karkaan, saman tien. Hyvä. Ja nyt se pinkki viilto. Nyt se pinkki viilto tulee. Se on pinkki. Kattokaa. Ai että mä nautin. Pinkki. Sininen. Mutta onko se... Pelimerkkejä. Mulla on itse asiassa aika monestikin on käynyt silleen, että kun on karka tullut, eli saanut niin sanotusti pöntön auki, niin heti seuraavalla spinnillä, heti kun on big win lähtenyt ruudusta vekeen ja alkaa niin kuin uusi kierros, niin samaan tien on alkanut buildaamaan ja tullut uusi karka. Niin se on kyllä aika eeppinen hetki aina. Elikkä sitä kutsutaan niin sanotusti back to back karkaksi. Back to back. Joo. Wildi Viilta auttaisi jotakin. Ja tää on aivan surkea. Juuri näin. Tämän pelin mä tiedän kyllä. Tän pelin mä tunnen kuin omat taskuni. Vai kuinka käy? No niin, sitähän minäkin. Ei mene karkkaan. On se niin mukava olla oikeassa. Mut joo, minä jatkan tässä kuulkaas pelejä. Toivottelen kaikille erittäin mukavaa iltaa. Ja tota, peli onnea kaikille, sikäli mikäli pelailette. Ja jos ajattelitte naksautella miestä väkevämpää, ehkäpä jopa kaptain Morgania, niin kohtuus kaikessa. Näinhän se menee. Kyllä. Tosissaan mukavaa iltaa kaikille ja aikanaan sitten hyvää yötä myöskin. Sieltäpä luikahti 900 kotiuutus.
Thank you, thank you.